No morjesta. Tehdäänpäs pieni esittelyvideo tästä vanhasta Model S:stä, joka mulle jäi huutokaupasta kouraan. Niin saadaan vähän vaihtelua näihin Transporterin videoihin ja itsellekin pientä uutta riemua näihin autoasioihin, että toi rupesi jo vähän hermostuttaa ton Transporterin kanssa taistelu. Mut joo, tällainen jäi kouraan huutokaupasta ja niin kuin kuvasta näkyy, niin jotain naarmujakin tuli kaupan päälle, mutta noi on suurin piirtein ainoat. On tuolla etukeulassa oikealla alhaalla jotain pientä, mutta ei ole lommoja, ei ole mitään sellaisia ihmeellisiä naarmuja, että ihan siistiskunnossa oleva vimpain. Tosiaan 85 S-malli, eli näitä vanhoja alumiinikoppasia vehkeitä. Tämän nimi on Auction Treasure, eli se on nyt tällainen huutokauppa-aarre sitten. 2015 vuoden malli, että tässä on joitain parannuksia sitten jo tehty. Tai aika paljonkin niitä on tullut siinä alkuun jo. Vielä on tällä 85 akulla. Tämä on aika viimeisiä, jotka on näitä 85 ollut. Sitten ollaan tultu jo lähelle sitä faceliftiä. Ja takaveto ja 285 kilowattia. Nyt kun tämä on näitä pelkkiä takavetoja, niin tämä keula on ihan tyhjää täynnä, että tavallisesta autosta poiketen, niin täällä ei oikein mitään, kun tällainen tyhjä laatikko. Tuolla alla on sitten vähän apulaitteita, että siellä on tietysti ohjaustehostinta ja kompressori. Ja tuossa on tuossa takaosassa vielä, missä on moottori normaalisti, niin nelivedossa, niin siellä on tämmöinen iso tyhjä tila. Että tuossa on 150 litraa säilytystilaa tuossa keulassa. Ja sitten sisustaltaan tämä vanha S vielä tämän näköinen, että siinä on erillinen tuo mittaristo. Ja tuosta ehkä vähän näkyykin kuvasta, että se on viallinen tässä, mitä ei tietenkään myyjä maininnut eikä ollut kuvannut kunnollisesti myynti-ilmoituksesta. Mutta tuossa keskellä on tuo iso näyttö, niin se tuntuu olevan ihan ehjä, eikä siinä ole ilmakuplaongelmaa, mikä näissä on aika yleinen, kuten tuossa mittaristo-osassa. Mutta joo, tuommoinen aika perussisusta, että siinä on tosiaan nämä, sanotaanko puolinahkapenkit, toi kyllä taitaa olla keinonahkaa, mutta kangaspenkit paremminkin. Ja ihan simppeli. Taitaa olla joku hinnat alkaen malli siinä mielessä. Mut sitten tosiaan jo toi takapäästä, niin tää on aika iso kosla, että se on melkein 5 metriä pitkä, muutaman sentin vaille. Et tässä on sitten aika iso takaluukku. Myös on tosi leveä toi auto, että se on leveämpi kuin toi mun Transporteri. Niin oliko tää melkein 800 litraa tää takaluukun joku nimellinen tilavuus näin, kun on penkit ylhäällä. Ja sit kun tästä saa penkit kaadettua tosiaan tuo iso takaluukku, niin tästä mahtuu kyllä roinaa tunkemaan. Ja siellä on vielä alla tommonen aika suuri loota, kun toi moottoripaketti vie niin pienen tilan tosta edempää tosta taka-akseliston kohdalla, niin tuolla on vielä sellainen tyhjä tila. No niin, otetaan tässä vähän eri lailla tätä, kun jos toi ääni vaikka tulisi tällä kertaa. Joo, eli tämä on nyt sitten se uusi härveli, mikä meille on tullut ja Transporteria korvaamaan. Ja alun perin piti tehdä niin, että mä en koske näihin sähkövehkeisiin. Tästä ovi kiinni, että se näyttää vähän erilaiselta. Mä en koske näihin sähkövehkeisiin ennen kuin antaa ajan kulua ja niiden tulla hinnat halvemmaksi, mutta nyt toi Transporteri teki sit sellaiset tenät, että se päätti, ettei nyt sillä ei ajeta ja mä ajattelin, että mä pistän sen nyt vähäksi aikaa eläkkeelle. Niin tää on tosiaan ihan näillä perussisustoilla nyt tässä valossa ei tietysti hyvin näykää. Mutta täällä ei ole nahkajakkoroita, mä en halunnut tähän nahkapenkkejä. Sitten mä en halunnut tähän lasikattoakaan, koska talvella se turhaa hukkaa energiaa kesällä, sinne tulee kuuma ja mä en kato ylöspäin, että mä katon tuulilasista, mä en tarvii sellaista mihinkään. Sitten tää väri, olis tää Midnight Silver tai jotain sinne päin, niin tämä oli mulle mieluisa tää väri tässä autossa. Mä en halunnut mustaa enkä valkoista ja tää oli oikeastaan paras väri, mitä näihin vanhoihin Siin nyt sitten löytyi. Ja sitten se oli tosiaan, että se on takavetonen
Mä en halunnut nelivetosta, enkä mä halunnut mitään ilmajousiakaan. Tää on siis rautajousilla ja takavetonen. Ja mä en loppujen lopuksi halunnut edes performance-mallia, se olisi voinut olla, mutta mä pidän parempana sitä, että se ei oo, koska performanssi nielasee sen verran enempi virtaa kiihdytyksissä, että se säästää vähän akkua toi. Kun se ei oo, niin mä ajattelin, että se olisi paremmassa kunnossa toi akku sitten. Ja tuolta, jos näkyy mitenkään, niin tämän nimi on nyt Auction Treasure, eli huutokauppa-aarre. Ja tuossa näkyy vähän noita varusteita. Näkyisikään ne mukavasti. Ehkä siitä. Eli tässä on ihan normi noi audiovehkeet. Sitten tässä on ensimmäinen autopilotti. Vaan tuon oven kiinni, kun ne möykkää toi tie vähän. Sitten toi CCS-adapteri on nyt laitettu. Eli mä laiton sen itse. Tilasin sen Teslalta ja asensin sen itse tonne takapenkin alle. No, eipä siinä näy. Mutta takapenkin alle joka tapauksessa. Siellä on joku autotallioveen tommonen Homelink-homma. Ja sitten tässä on vielä vanha tää MCU1, eli toi Tegra-sarja. Mutta tässä on sitten 4G-modemi ja niin kuin moottorin tyyppi näkyy tuossa, niin tässä on se LDU eli Large Drive Unitti. Joku arvelee, että se on erilainen sitten performanssissa ja se perusrauta on sama. Mä ymmärtäisin, että inverteri on siinä erilainen. Että tässä on se iso perämoottori vielä, että sitten niissä D-malleissa nelivedoissa on sitten erilaiset. Ja tuosta voidaan katsoa toi näyttö, eli toi mittaristo, niin siellä on toi ilmakuplaongelma, mitä myyjä ei tietenkään ilmoittanut siinä ilmoituksessa eikä kuvannut noita näyttöjä. Ja tämä varsinainen isompi näyttö, niin tässä ei ole nyt sitä ongelmaa, että liekö tämä sitten jossain vaiheessa vaihdettu. Ja me kerran jo käytiin tämän kanssa pohjoisessa, sillä on nyt ajettu joku 5700 mä oon ajanut tällä nyt ja 174 wattituntia per kilometri on nyt keskikulutus tuolta ajalta. Nominal full pack on 67,4 kilowattituntia näyttää. Uutena se on ollut 77,5 jonkun mukaan. Ja tästä on sitten toi buffer pois vielä toi 4 kilowattituntia, eli 62-63 kilowattituntia on käytössä. Tuossa näkyy, että on pikaladattu on DC Charge Total on 18,6 megawattituntia, eli 18 000 kilowattituntia. Ja sitten 54 000 on ladattu sitten AC, eli hidaslatauksella kotona tai työpaikalla. Eli hirveästi ei ole pikaladattu tätä, ja tuossa näkyy sitten kokonaislatausmäärät. Ja toi on mun mielestä aika jännä toi Regen Total, eli se on toi, että mitä se ottaa noissa jarrutuksissa, taikka moottorijarrutuksissa niin sanotusti talteen, niin kun toi on nyt kokonaismäärä on lähes 100 000 kilowattituntia, ja toi on lähes 25 000 kilowattituntia, niin 1/4 kaikesta ajamisesta. Eli tässä tapauksessa jotain 75 000 kilometriä on ajettu pelkästään sillä energialla, mikä on otettu noissa jarrutuksissa talteen. Okei, sellainen esittely tästä uudesta ajopelistä. Mulla oli äänien kanssa ongelmaa, niin jouduin tekemään tällä tavalla. Mutta tästä on joitain videoita kuvattukin, tulee varmaan jotain projektivideoita vähän näkyville. Tämä oli tosiaan tällainen huutokauppalöytö, että tämä oli varmaan ihan Suomen halvimpia, että alta 12 000 jonkun verran maksoin tästä. Ja siksi tässä on tiettyjä juttuja, mitä tässä on valittu, että mahdollisimman yksinkertainen tekniikka, jotta siitä hajoaisi mahdollisimman vähän tavaraa. Että siksi tässä on näitä tiettyjä vaatimuksia mulla ollut. Että on tällaiset nelivedot ja kaikki hienot himmelit tietysti hyviä, varsinkin Suomessa talvella ja ilma-alustat sun muut, mutta jos ei niitä ole, niin ne ei voi mennä rikki. Mutta tällainen värkki, me palataan myöhemmin asiaan.